Hyvää huomenta ja oikein siunattua päivää toivotan sinulle. Eilen kävin läpi vähän tätä itselleni hyvin rakasta virttä 207. Arkana nyt olen tullut itseäni tutkimaan. Seuraava jae, mikä tuossa laulussa virressä on, kuuluu näin. Kaipuu nousee sydämestä parempaan ja puhtaampaan. Silloin kun me tullaan Jumalan eteen, joko omassa rukouksessamme tai ollaan jossain seurakunnan keskellä, koetaan pyhän Jumalan läsnäolo. Meidän sydämessä alkaa pulputtaa merkilliset uudet virrat. Ihan niin kuin meidän sielu ja meidän henki nostettaisiin tästä näiden ajan murheitten ja taakkojen keskeltä jonnekin uuteen ja meidän sielu alkaa kaivata, niin kuin tässä sanotaan, kaipuu nousee sydämestä parempaan ja puhtaampaan. Sen saa aikaan Jumalan pyhä henki ihmisessä. Pyhä henki, joka asuu jokaisessa uskovassa ihmisessä, rukoilee meidän puolestamme ja tuon hengen suuri kaipaus on saada olla lähempänä Jumalaa. Sen tähden Jumalan edessä on hyvä olla hiljaa. Jumalan edessä on hyvä olla aralla mielellä. Niin kuin siellä Vuorisaarnassa sanotaan, puhutaan näistä hengessään köyhistä, millä tavalla ne on Jumalan edessä autuaita, onniteltavia. Psalmi 139 sanoo näin, tutki minut Jumala, katso sydämeeni. Koettele minua, katso ajatuksiini, katso olenko vieraalla väärällä tiellä ja ohjaa minut ikiaikojen tielle. On ihmeellistä se, että kun ihminen toisaalta Jumalan edessä joutuu tunnustamaan oman syntisyytensä, Jumalan pyhyyden ja puhtauden, niin pyhä henki tällaisen ihmisen sydämessä kuitenkin vakuuttaa uudesta elämästä. Niin, että voi sydämessään rukoilla Jumalalta, koettele minua ja katso ajatuksiini. Jumalalta ei mikään ole salassa ja on suurenmoinen ja erikoinen asia, että me voidaan sanoa pyhälle Jumalalle, avata meidän koko ajatuksemme, meidän sydämemme. Mitään ei ole Jumalan edessä salattua. Silloin me saadaan löytää tätä uutta tietä ja uutta mahdollisuutta elää tätäkin päivää Jumalan yhteydessä. Tutki minut, Jumala. Ole siunattu tänä päivänä.